Tässä ohjevideossa tutustutaan kirjoitusalusta-palveluun. Se on verkkopohjainen ryhmätyöskentelytila, jota voi hyödyntää yhteisesti kirjoitettavissa dokumenteissa. Saman dokumentin parissa voi työskennellä useita kirjoittajia miltä tahansa verkkoon liitetyltä tietokoneelta. Palvelu löytyy osoitteesta kirjoitusalusta.fi. Käyttötapoja on kaksi. Aloitussivulla valitaan joko uuden kirjoitusalustan avaaminen tai uuden ryhmätyöskentelytilan luominen. Ryhmätyöskentelytila-valinta johdattaa oman tilan tunnuksien luomiseen ja sen ominaisuuksia tarkastellaan ohjevideon lopussa. Avaa uusi kirjoitusalusta -painike vie käyttäjän suoraan uuteen kirjoitusalustaan. Ensin kirjoittaja täydentää oman nimensä Enter Your Name-kenttään ja klikkaa Kutsu tai Jaa työtila-painikkeita. Muille dokumenttia työstäville ilmoitetaan halutulla tavalla palvelun generoima sivun osoite. Osallistujat kirjoittavat tämän osoitteen selaimen osoitekenttään ja pääsevät tämän jälkeen osallistumaan yhteisen dokumentin kirjoittamiseen. Kirjautuneiden käyttäjien kirjoitusalusta-osoitteet ovat yksinkertaisempia. Jokaisen osallistujan kirjoitus näkyy tässä värikoodattuna nimen mukaan. Halutessaan värikoodauksen saa pois Asetukset -painikkeen takaa. Monipuolisempia kirjoitusalustan toimintoja on käytettävissä, jos aloitussivulta kirjaudutaan ryhmätyötilan käyttäjäksi. Tutustutaan nyt näihin ominaisuuksiin ja avataan aloitussivu uudestaan. Painetaan siis Luo ryhmätyöskentelytila-painiketta ja tämän jälkeen valitaan sopiva nimi ryhmälle. Tähän sopii vaikka koulun nimi. Ryhmän ylläpitäjän nimi ja sähköposti täydennetään sivun kenttiin ja painetaan Luo ryhmätyötila-painiketta. Ohjelma lähettää ohjeet salasanan ja tilin luomiseen annettuun sähköpostiosoitteeseen. Toimi ohjeen mukaan ja tili on helposti luotu. Oman tilin etusivulla on nähtävissä tallennetut työtilat ja niiden muokkaamista voi kätevästi jatkaa. Nyt osallistujien käyttämä linkki on yksinkertainen ja helppokäyttöinen. Kirjautunut käyttäjä voi tilojen listauksen lisäksi määritellä useita tilejä, muokata uuden työtilan aloitustekstiä, kopioida työtiloja ja määritellä suojauksen tasoa, onko työtilan näkyvyys yksityinen vai julkinen. Takaisin omalle etusivulle pääkäyttäjä pääsee sivun yläreunan kirjoitusalusta.fi tekstiä klikkaamalla. Tämä sama palvelu on saatavana myös englanninkielisenä osoitteessa titanpad.com. Näin toimii siis ilmainen helppokäyttöinen kirjoitusalusta ryhmätyöskentelytila osoitteessa kirjoitusalusta.fi.